Terve. Mun nimi on Janne Korento. Ja mulla olisi painava asia. Ensin vähän pohjustusta mun heräämisestä. Olisiko se ollut 2007 suunnilleen. Huomasin, että Helsingin Sanomat johtaa ihmisiä harhaan. Varsinkin talousuutiset, niin jälkikäteen helppo sanoa, että ne tarkoitus oli saada ihmiset velkaorjuuteen ja valtiontalous samoin. Sitten mitä mä nyt tuun sanomaan, niin mä tiedän, että mua tullaan pilkkaamaan ja noin, mutta se ei ole mitään väliä. Mä tiedän, että mä oon se, joka nauraa viimeiseksi. Muistatte, kun koulussa sanottiin, että kuu kiertää maata ja me kierretään sitten aurinkoa. Kuu on lukittunut meihin. Maan vetovoima on niin vahva, että vuorovesivoima vai millä nimellä ne kutsuu sitä. Että se koko ajan seuraa meitä. Aika vahva voima. No miten sitten kun mietitään kun me kierretään aurinkoa. Miksi meidän pyörimisnopeus ei ole muuttunut? Kun me nähtäisiin suoraan se kellosta, että se on muuttunut. Jos maan pyörimisnopeus lähtisi pikkusenkaan muuttuu, niin se näkyisi heti kellossa. Joskus paistaisi yöllä aurinko ja seuraava päivä olisi täysin pimeä. Se on matemaattinen fakta. Ja toinen juttu on sitten tämä, että jos katsotaan vaikka yötaivasta tähtiä kevätpäivän tasauksena ja syyspäivän tasauksena. Se on puoli vuotta eroa. Ja koska me katsotaan sinne taivaalle tähtiä yöllä, silloin kun ne näkyy. Ja milloin on yö? Silloin kun katsotaan poispäin auringosta. Virallisen tiedon mukaan siinä on puoli vuotta väliä, 300 miljoonaa kilometriä väliä. Me katsotaan täysin eri suuntiin. Miten se tähtitaivas voi olla melkein sama sitten aina? Ja pohjan tähti ei liiku mihinkään. Ei se nyt vaan mene niin. Me elämme litteellä maalla. Monet niistä vastaväitteistä on sitten, että miksi kuu sitten näyttää olevan toisinpäin Australiassa. Se on ihan yksinkertainen, että laita puolikuun kuva keskelle huoneen kattoa ja se näyttää olevan toisinpäin, riippuen siitä, kummalta puolella huonetta sä katot sitä. Australia on vain toisella puolella huonetta. Ja sitten tää, että kun vene lähtee merelle, niin se katoaa pohjasta päin. Laita limsapulloon puolen sentin välein viivoja vaikka eri värisillä tussilla ja vie se iso huoneen toiseen reunaan. Mene itse toiseen reunaan ja laita päävarovasti lattialle. Kato sen. Se alinta alimmat viivat on häipynyt. Se on vaan ihmisen näkökenttä semmoinen. Ja nyt sitten, että mitä on tapahtunut, niin 3,5 vuotta sitten lopullinen herääminen tuli tähän mulle. Ja kun mä tajusin, että valtiojohto pidätettiin.
Trump, Jumalan poika, on pidättänyt saatanan palvelijat. Ja mä haluan, että ihmisillä on aikaa katua tekoja, niin alkaa olla aika siihen, jos on tehnyt pahoja asioita. Tänään 8.4.2024 Jumalan risti laskeutuu Yhdysvaltoihin. Tuomiopäivä on käsillä. Ja mä olin tosiaan 3,5 vuotta sitten vielä ateisti. Mä oon pyytänyt sitä Jumalalta anteeksi. Rauhaa ja rakkautta.